Laita sieluni muun ja koko voimani. Jumalan johdatus on kaikille kristityille tärkeä ja ajankohtainen asia läpi elämän. Tänään puhumme erityisesti johdatuksen karikoista. Monet vakavat harha-askeleet johdatusta etsittäessä johtuvat ylihengellisyydestä. Kerran eräs nuori mies osallistui suunnistuskilpailuun. Lähtiessään metsään hän totesi ylimielisesti, kyllä Herra johdattaa, eikä ottanut mukaan edes kompassia. Hän luotti Jumalaan, ja kun kilpailut olivat jo kauan sitten loppuneet, tämä mies tuli viimeisenä metsästä. Hän oli eksynyt ja tuli viimeiseksi koko suunnistuskilpailussa. Ongelma ei ollut Jumalassa, vaan nuorukaisen ylihengellisyydessä. Jeesus sanoi, älä kiusaa Herraa, sinun Jumalaasi. Jeesuksen opetuslapsena eläminen ei merkitse sitä, että uskova laittaa kirkkoon tullessa hattunsa lisäksi naulakkoon myöskin aivonsa. Antaessaan sinulle paljon järkeä, Jumala on antanut sinulle myös paljon johdatusta. Käytä sitä taitoasi. Käytä järkeäsi. Psalmissa sanotaan, älkää olko niin kuin järjettömät orhit ja muulit. Meidän tulee olla järkeviä ihmisiä. Kerran eräs nainen tuli luokseni herätyskokouksen päätyttyä ja kertoi saaneensa Jumalalta kehotuksen laulaa siinä tilaisuudessa vielä muutaman hengellisen laulun. Minun ei tarvinnut kysellä Jumalalta johdatusta, kun katsoin ovelle ja näin kuinka yleisö riensi ulos kirkosta. Nainen loukkaantui syvästi, kun en totellut hänen Jumalansa ja sitä, mitä hän koki Jumalan johdatukseksi. Jumala on antanut meille järjen ja odottaa, että me käytämme sitä myös johdatusta etsiessämme. Bill Bright kuvaa ytimekkäästi järjen käyttöä johdatuksessa. Hän kutsuu sitä raittiin harkinnan periaatteeksi. Hän sanoo näin, Jumalan tahdon mukaan eläminen edellyttää, että määrittelemme tavoitteet ja katsomme, mitkä niistä ovat tärkeitä. Sitten harkitsemme, miten voisimme ne saavuttaa, ja sen jälkeen ryhdymme toteuttamaan suunnitelmia, jotka vievät asettamiimme päämääriin. Brightin ajatukset voivat joidenkin mielestä vaikuttaa kovin hengettömiltä. On kuitenkin hyvä mainita, että hänen perustamansa järjestö Campus Crusade for Christ on tänään yksi maailman suurimpia lähetysorganisaatioita. Jeesus itse sanoi, että hedelmistään puut tunnetaan. Bright on löytänyt Jumalan johdatuksen toimiessaan näiden periaatteiden mukaan. Tunnettu kristitty vaikuttaja Yrjö Müller nojasi myös vahvasti ymmärrykseen etsiessään johdatusta, vaikka häntä pidettiinkin hyvin hengellisenä miehenä, joka kulki Pyhän Hengen johdatuksessa. Hän sanoi, että hän veti paperiarkille viivan keskelle paperia ja sitten hän kirjoitti toiselle puolelle viivaa asiat, jotka puoltavat tiettyä ratkaisua ja toiselle puolelle asiat, jotka kieltävät. Sitten hän tutkaili näitä molempia seikkoja, puoltavia ja kieltäviä tekijöitä
ja teki niiden pohjalta ratkaisuja. Hän totesi itse tästä menetelmästään, se ei vienyt minua koskaan harhaan. Hän luotti ymmärrykseensä, vaikka hän olikin todellinen hengen mies. Olen itse toteuttanut samaa käytäntöä elämässäni useita kertoja ollessani pulmallisissa tilanteissa ja huomannut sen toimivan erittäin hyvin. Raamatussa sanotaan, sillä Jumala ei ole antanut meille pelkuruuden henkeä, vaan voiman ja rakkauden ja raittiuden hengen. Toinen Timoteus kirje, 1. luku ja 7. Sana raittius tarkoittaa alkukielessä tervejärkisyyttä ja itsekuria. Raamatun uusi käännös sanookin tästä osuvasti. Eihän Jumala ole antanut meille pelkuruuden henkeä, vaan voiman, rakkauden ja terveen harkinnan hengen. Raamattu varoittaa kuitenkin meitä myös nojaamasta liikaa omaan viisauteemme. Raamattu sanoo sanalaskut 3 ja 5. Turvaa Herraan kaikesta sydämestäsi, äläkä nojaudu omaan ymmärrykseesi. Käyttäessämme omia aivojamme, se ei tarkoita sitä, että emme samalla turvaisi koko sydämestämme Herraan. Meidän tulee aina etsiä vastauksia nöyrästi rukoillen Jumalaa ja olla valmiita muuttamaan suunnitelmiamme, jos Jumala niin meitä kehoittaa. Luukkaan evankeliumin 5. luvussa, jakeissa 5 ja 6, on tästä erittäin hyvä esimerkki. Raamattu sanoo, hän sanoi Simonille, vie venhe syvälle ja heittäkää verkkone apajalle. Niin Simon vastasi ja sanoi hänelle, mestari, koko yön me olemme tehneet työtä emmekä ole mitään saaneet, mutta sinun käskystäsi minä heitän verkot. Ja sen tehtyään he saivat kierretyksi suuren joukon kaloja. Pietari oli kokenut kalastaja. Hän oli todellinen ammattilainen. Hän oli juuri tullut kalastaja ja tiesi, että verkkojen heittäminen oli täysin turhaa. Kalaa ei tulisi. Hän toimi oman järkensä mukaan niin kauan, kunnes Jeesukselta tuli uudet ohjeet toimia. Tuskin kukaan muu olisi saanut häntä lähtemään enää kalaan. Kun Jeesus puhui, oma kokemus ja järjen päätelmät menettivät arvonsa. Hän tiesi, mitä merkitsee Jeesuksen totteleminen. Ja lopputuloksen tästä me tiedämme. Pietari sai valtavan kalansaaliin, kun hän totteli Jeesusta. Johdatuksen löytäminen edellyttää uskollisuutta myös pienissä asioissa. C.S. Lewisin opetuskirjassaan Paholaisen kirjeopisto osuu naulan kantaan. Tuossa kirjassa sielunvihollisen keskeinen juoni on pyrkiä kaikin keinoin siihen, että ihminen lykkää tuttujen velvollisuuksien täyttämisen. Kun teet joka päivä velvollisuutesi ja työsi tunnollisesti, olet jo pitkällä Jumalan johdatuksessa. Leslie Flynn toteaa tästä samasta asiasta osuvasti, paras neuvo, mitä olen koskaan saanut, tee se, mitä sinun seuraavaksi pitääkin tehdä. Tee se, mitä sinun seuraavaksi pitääkin tehdä. Ei ole niinkään tarpeellista tietää kaukaisesta tulevaisuudesta kuin tietää, mitä minun pitää tehdä tänään. Tulevaisuudesta uneksiminen on erityisen vaarallista, jos emme tee Jumalan tahtoa elämässämme tänään. Tuskin teemme sitä silloin huomennakaan. Moni odottaa koko elämänsä kädet taskussa suuren tulevaisuuden avautumista, mutta turhaan. Raamattu sanoo, että
joka vähässä on uskollinen, sen minä panen paljon haltiaksi. Johdatuksessa eläminen edellyttää uskollisuutta pienissä asioissa. Leslie Flynn kertoo miehestä, joka hakeutui keskusteluun Afrikasta vierailulle tulleen pastorin kanssa. Mies sanoi pastorille, luulen, että minun tulisi palvella Herraa Afrikassa. Vieraileva pastori kysyi, mitä sinä teet tänään täällä kotimaassasi palvellaksesi Herraa? Siihen mies vastasi, no, enpä oikeastaan juuri mitään. Älä lähde sitten tekemään sitä Afrikkaan, totesi vieraileva pastori. Hannah Smith kuvaa osuvasti arkista johdatusta. Jumala on johdattanut minua hyvin arkipäiväisellä tavalla, useimmiten tuomalla mieleeni mahdollisuuksia osoittaa ystävällisyyttä ja hyvän tahtoisuutta. Nämä ovat osoittautuneet Jumalan suoraksi johdatukseksi. Jumalan tahto on, että teemme kaikille ihmisille kaikkialla hyvää. Aina kun sinulla avautuu siihen mahdollisuus, toimi rohkeasti. Kun näet sokeaan kulkevan tien yli, ei sinun tarvitse miettiä, mikä on Jumalan johdatus, kun autat lähimmäistäsi. Sinut on kutsuttu rakastamaan kaikkia lähimmäisiäsi. Tätä yksinkertaista periaatetta me olemme noudattaneet One Way Missionissa ja Jumala on avannut meille mahdollisuuksia tehdä hyvää lähimmäisillemme eri puolilla maailmaa. Olemme saaneet auttaa orpoja, katulapsia, hylättyjä, leskinaisia, vammaisia, sairaita ja nälkäisiä. Jos meillä on mahdollisuus tehdä hyvää jollekin ihmiselle, miksi emme tekisi? Miksi Jumala kieltäisi meitä rakastamasta lähimmäisiämme? Johdatus ei ole siis pelkkä pään asia. Se on ennen kaikkea sydämen asia. Kun sydämessäsi koet huolta tai hätää lähimmäisistäsi, tarvetta osoittaa lähimmäisen rakkautta, sinun ei tarvitse kysellä, olenko Jumalan johdatuksessa. Jumala johdattaa lapsiaan hyvin paljon sydämen kautta. Kun rakastat Jumalaa ja lähimmäisiäsi niin kuin itseäsi, voit elää Jumalan tarkassa johdatuksessa ilman ainoatakaan suurta ilmestystä tai profetiaa. Rukoillaan vielä yhdessä. Kiitos Jeesus, että varjelet meidät ylihengellisyydeltä ja annat meidän sydämemme ole herkkä sinun johdatuksellesi. Anna meidän olla sinun rakkautesi kanavia tässä pimeässä maailmassa. Anna meidän olla sydämen ihmisiä. Tätä rukoilemme poikasi Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen.